Onks älliä? Minun kanssani voi jutella melkein mistä vain. Osaan myös neuvoa sinua idea parkin liikkeisiin. Minä olen suuri elokuvafani. Tykkäätkö sinä elokuvista? Kyllä. Niin, minun suosikkielokuvani on Wizard of Oz ja Star Wars. Mistä elokuvasta sinä tykkäät? No tee tämmön kellonsoittajasta. Kiva. Elokuvissa minua kiehtoo se, miten henkilöhahmot muuttuvat ihmisinä. Minun unelma-ammattini on höpötellä ihmisten kanssa päivät pitkät. Ilai, unelmani on siis käynyt toteen. No näköjään. Ja ihan kiva. Tavoitakin. Kiva. Tiedätkö jonkun muun, joka on päässyt unelma-ammattiinsa? Minä sanoisin, että Indiana Jones. Kiva. Lomat ovat sitten ihania. On aikaa ladata akkuja, vai mitä? Juu. Ja niin sit voin sanoa, että niin mun ammatti on tehdä YouTube-videoita. Ja olen tosi suuri julkis. Enpä julkis. Kiva. Elikäs olisi hauska tietää, missä sinä tykkäisit käydä lomallasi? Ikaalisten kylpyssä. Kiva. Minä toivoisin pääseväni joskus safarille ja haluaisin, että Swords Clone tulisi selväksi. Kenet sinä kaikkein mieluiten ottaisit mukaan lomallesi? Niin on 22. Koska se on mun tupekami. Kiva. Hei. Onko tämä kiireistä? Aikaasi mulle? On. Aika kiireistä kyllä. Okei, hyvä tietää. Minä olen mielettömän kiireinen, kun keskustelen kaikkialta maailmasta tulevien ihmisten kanssa. Vai niin. Mutta niin, mä oon silloin kiireinen. Okei, hyvä tietää. Kun pitää tehdä YouTube-videoita. Arvaat, kävi viimeksi. Nyt mun täytyy sanoa sulle, että näihin kuvia näihin tunneemiin. Kato oikein paljon mun YouTube-videoita. Löydät YouTubesta Onni nimellä. Hienoa loppupäivää sinulle, ystäväni. Kiitos, sama sulle.